Täällä Kokkolan kahvilakulmassa otteluennakkoa antamassa tulevaan AC Oulu-KPV-otteluun Jani Uotinen, päävalmentaja ja maalivahti Sergei Lazarev. Sergei, dobry dien. Dobry dien, hyvä päivä. You moved to Kokkola from Russia. How has the city treated you so far and what do you think of our town? Town is small really, especially because I was living in Moscow for 3 years. And in St. Petersburg, mostly for all my life. Yes, life's changing, really. A little bit less pacing than in Moscow, because in Moscow there's millions of people, and in Kokkola there's like 50,000 people, so it's a big difference for you, for sure. Yeah, but this change for me is a good one, because I like to be in quiet more than in traffic and in the megapolis, so I'm enjoying it. Really? Glad to hear. How do you feel KPV as an organization? From my first step to the locker room, I felt that the club is really professional. Level of staff, of players and of coaches, it's incredible. So I can say only that we are moving it into the right direction with the club. Looking forward, really. Yeah. How do you feel that you self have performed this season? Because people have been praising you over the HJK games afterwards that you are a phenomenal goalkeeper. So how are you thinking that you have you had a good start to the season? Actually, I was disappointed after the game because my saves, they don't mean anything if we don't win. I prefer more have maybe no saves, but we won 1-0, but it was a good start, especially because we played against Veikkaus Liiga side and we felt ourselves quite settled, quite ready for the season. Next game was unlucky, I think, because we were dominating the whole game, and after the same happened with Ekinas, so we're looking forward. Yeah. What are your thoughts for the next game against Oulu? I think only that we need to keep our game at the same level that we had. We need to play more short than we done before. So our game mustn't change because of the score or because of the quarter of the game, because of the time of the game, because of the pressure or because of the opponent. We need to really show our style and go with it. Sergei Lazarev, спасибо. Пожалуйста. Oli hyvä. Joo. Janille. Jani, KPV:n matka Myllykoskelle jäi hieman lyhyeksi. Kerrotko lyhyesti vielä, että mitä tuossa tapahtui? No ei se nyt ihan lyhyeksi jäänyt, että kyllä me Kouvolaan asti jo ehdittiin, mutta sitten lähdettiin pelipäivän aamuna tulemaan takaisinpäin Kokkolaan ja nyt ollaan sitten tänään palattu tiistaina harjoituksiin joukkueen kanssa ja oikeastaan nyt aletaan valmistautumaan sitten Oulu-peliin. Minkälainen tuo joukkueen terveystilanne, etenkin Jarkko Hurmeen tilanne, kiinnostaa varmasti monia? No, Jakke oli tänään mukana joukkueen harjoituksessa, oli jo viime viikolla mukana ja uskoisin, että jos kaikki nyt menee hyvin tässä loppuviikossa, niin todennäköisesti nähdään myös joukkueen kokoonpanossa lauantaina. Miten tuo joukkue valmistautui nyt loppuviikolla? Muuttiko tuo MyPa-ottelun siirto jotenkin valmistautumista tätä viikkoa ajatellen? No silleen pikkasen, että me muutettiin harjoituspäiviä, että me saatiin itse asiassa harjoitusrytmi pikkasen paremmaksi, että tänään oli semmoinen vähän fyysisesti kovempi harjoitus ja sitten huomeen on palauttavaa ja sitten me ehditään vielä torstai perjantai valmistautua siihen lauantain matsiin, että ei sikäli, ja tietysti saatiin yksi ekstra lepopäivä ja sitten saatiin viikonlopulta pelin kuorma pois. Toki siinä oli matkustamista ynnä muuta, mutta toivottavasti se näkyy niin kuin tulevana lauantaina sitten kuitenkin positiivisesti, että jalat liikkuu terävästi pelissä. Oulu on lähtökohtaisesti KPV:n päävastustaja tällä kaudella, ainakin paperilla ja ennakoissa on puhuttu. Mitkä on KPV:n aseet tulevana viikonloppuna otteluun? No vähän ehkä selkeitä komppaan, että meidän pitää oikeasti olla rohkeita siinä meidän omassa pallollisessa pelaamisessa. Ja tietysti kyllä edelleen painotan sitä, että
kaikki menestyminen lähtee siitä, että me puolustetaan joukkoina hyvin ja pidetään vastustaja pois maalipaikoilta ja ennen kaikkea pystytään pitämään se oma pää puhtaana, niin me kuitenkin niin kuin peleissä pystytään luomaan maalipaikkoja ja jos me nollat pidetään, silloin meillä on aina myös hyvä mahdollisuus siihen hyvään tulokseen. Herrat, kiitoksia. KPV AC Oulu 25.7. kello 17 Kokkolan keskuskentällä. Kiitos. Kiitos.